Hei, kiitos mahdollisuudesta kertoa Wärtsilästä sijoituskohteena. Olen Hanna-Maria Heikkinen ja olen toiminut 2,5 kuukautta Wärtsilän sijoittajasuuden johtajan. Ja itse asiassa tämä presentaatio on mun maailman ensi iltani Wärtsilän paidassa. Tätä ennen olen työskennellyt yhteensä reilut 10 vuotta YIT, Valmetin ja Cargotecin sijoittajasuuden johtajana ja tätä ennen 10 vuotta Nordeassa muun muassa osakeanalyytikkona. Ensimmäisen kuukausien aikana Wärtsilässä olen havainnut, että dekarbonisaatiosta tai vähähiilisyydestä puhutaan todella paljon. Ja jos Wärtsilän strategian tiivistää yhteen sanaan, se on nimenomaan vähähiilisyys. Seuraavaksi esittelen lyhyesti, millainen yhtiö Wärtsilä on sijoittajan kannalta. Wärtsilä on globaali johtaja merenkulku- ja energiamarkkinoiden älykkäiden teknologioiden ja kokonaisvaltaisten elinkaariratkaisuiden alalla. Kesäkuussa päättyneen 12 kuukauden ajanjakson aikana Wärtsilän liikevaihto oli 4,3 miljardia euroa ja henkilöstömäärä kesäkuun lopussa noin 17 400. Yhtiöllä on toimintoja yli 200 toimipisteessä yli 70 maassa ja sen työntekijät edustavat noin 140 kansallisuutta. Wärtsilä on listattu Helsingin pörssissä. Wärtsilän strategia varmistaa, että päämäärämme kehittää kestävää yhteiskuntaa älykkäällä teknologialla voidaan saavuttaa turvallisesti, mutta ripeästi. Strategiamme on tuottaa lisäarvoa asiakkaille merenkulku- ja energiamarkkinoilla 3 painopistealueen kautta. Nämä painopistealueet ovat energiatehokkuus, elinkaaren optimointi ja innovatiiviset ratkaisut. Wärtsilä Energia johtaa muutosta kohti tulevaisuutta, jossa sähköä tuotetaan 100-prosenttisesti uusiutuvalla energialla. Autamme asiakkaitamme saavuttamaan hiilineutraaliuden kehittämällä markkinoiden johtavia teknologioita, kuten nykyisillä ja tulevaisuuden polttoaineilla toimivat sähköjärjestelmää tasapainottavat voimalaitokset, hybridiratkaisut sekä energian varastointi- ja optimointiteknologia. Wärtsilä Energian elinkaaripalvelut tukevat laitosten tehokkuutta, luotettavuutta ja suorituskykyä. Wärtsilä on toimittama 74 gigawattia voimalaitoskapasiteettia ja yli 80 energian varastointijärjestelmää yhteensä 180 maahan. Merenkulkualalla missionamme on luoda älykäs merenkulun ekosysteemi, sellainen, jossa käytetään vain puhtaimpia saatavilla olevia polttoaineita. Laivojen voimantuotanto on optimoitua ja reitit on suunniteltu tarkasti, jotta vältetään navigointivirheitä, laivaliikenteen ruuhkia ja tarpeettomia odotusaikoja. Osaamisemme, integroitu tuotevalikoimamme, koko elinkaaren kattavat palvelumme ja markkinoiden laajin palveluverkostomme tukee sitoutumistamme edelläkävijänä kestävässä merenkuljetuksessa. Laajasta tuote- ja palvelutarjoamastamme sekä maailmanlaajuisesta läsnäolostamme johtuen kilpailijakenttämme on laaja. Siihen kuuluvat useat laitteiden alkuperäisvalmistajat, kuten moottorivalmistajat MAN, Rolls-Royce, Himsen ja INIO. Merenkulun puolella kilpailijoitamme ovat myös muun muassa potkurivalmistaja Schottel, ympäristöteknologian tarjoaja Alfa Laval, sähkö- ja automaatiojärjestelmien tarjoajat Siemens ja GE sekä monialayritys Kongsberg. Energiamarkkinoilla Wärtsilä kilpailee sekä polttomoottori- että kaasuturbiinivalmistajien kanssa, joista jälkimmäisiin lukeutuvat esimerkiksi GE ja Siemens. Energiavarastojärjestelmissä ja järjestelmien optimoinnissa kilpailijoita ovat muut järjestelmäintegrointien tarjoajat. Näillä markkinoilla merkittäviä kilpailijoita ovat esimerkiksi Fluence ja Tesla. Olenkin havainnut, että Tesla on yksi kilpailijoistamme, on tullut monelle sijoittajalle yllätyksenä. Palveluissa kilpailijakenttä on varsin hajanainen. Pääkilpailijoitamme ovat itsenäiset maailmanlaajuisesti toimivat palveluyritykset, pienemmät paikalliset toimijat, joiden palveluvalikoima on usein rajallinen, sekä asiakkaiden omat käyttö- ja kunnossapitotoiminnot. Laitteiden suorituskyvyn hallintaan liittyvissä palveluissa on sekä uusia että vakiintuneita kilpailijoita, jotka tarjoavat ohjelmistoja ja analytiikkaa eri toimialoille. Energia-alan elinkaariratkaisuissa kilpailijakunta koostuu muutamista alueellisista toimijoista, jotka tarjoavat voimalaitosten käyttöpalveluita. Uskomme, että Wärtsilän vahva markkina-asema, globaali läsnäolo, teknologiajohtajuus ja energiatehokkaat ratkaisut auttavat edistämään hiilineutraaliutta merenkulku- ja energiamarkkinoilla.
Tuemme hiilineutraaliutuun tähtääviä tavoitteita, joita IMO, EU ja eri maat ovat asettaneet tuleville vuosikymmenelle. Merenkulkualaa koskeva strategiamme perustuu pitkälti meriteollisuuden kanssa tehtävään yhteistyöhön, jossa ratkaistaan kriittisiä haasteita ja luodaan kohti kestävää tulevaisuutta vieviä ratkaisuja. Energia-alalla pyrimme nopeuttamaan energiasiirtymää kohti entistä joustavampia ja kestävämpiä energiajärjestelmiä. Visioimme tulevaisuudesta, jossa käytetään 100-prosenttisesti uusiutuvaa energiaa. Aurinko- ja tuulienergian osuuden nousu vaatii joustavia energiajärjestelmiä, ja erityisesti näillä leveysasteilla on varsin helppo ymmärtää, että aina ei tuule eikä paista, ja silloin nimenomaan tarvitaan Wärtsilän tarjoamia joustavia järjestelmiä. Wärtsilän ratkaisut olivatkin keskeisessä roolissa esimerkiksi Louisianassa Iida-myrskyn jälkeen, jolloin nimenomaan Wärtsilän laitokset saatiin ensimmäisenä ylös. Vahvan laitekannan tukema palveluliiketoiminta tuo toimintaamme vakautta ja on keskeisesti myöskin sijoittajien mielenkiinnon kohteena. Koronapandemian aikaa lukuun ottamatta palveluliiketoimintamme on ollut jatkuvassa kasvussa. Varaosat ovat kannattavin osa liiketoimintaamme, mutta pyrimme lisäämään toimintamme ja taloutemme ennustettavuutta kasvamalla pitkäaikaisten palvelusopimusten osuutta myynnistä. Erityisesti suorituskyvyn takaamiseen perustavien sopimusten osuuden kasvattaminen on keskeistä, sillä niiden avulla pystymme erottumaan kilpailijoista ja kasvattamaan asiakkaalle luomaamme arvoa. Palveluliiketoiminnan osalta on hyvä muistaa, että risteilyalukset ovat varsin tärkeä asiakasryhmä Wärtsilän palveluliiketoiminnalle. Tällä hetkellä risteilyn käyttöaste on vielä varsin matala, vain noin 20-30%, ja loppu odottaa pandemian hellittämistä. Asiakkaamme ovat olleet suhteellisen optimistisia tilanteen parantamisen osalta, ja he ovatkin arvioineet, että vuoden lopussa risteilijöiden käyttöaste voisi nousta noin 70% tasolle. Wärtsilän kannalta risteilijöiden liikennöinnin aloitus tarkoittaa sitä, että Wärtsilän kassa alkaa kilistä, koska palveluliiketoiminta korreloi suoraan alusten käyttötuntien kanssa. Digitalisaation lisääminen sekä merenkulku- että energia-aloilla on keskeisessä roolissa strategiamme toteuttamisessa. Wärtsilä Voyage uudistaa laivaliikennettä hyödyntämällä viimeisintä digitaalista teknologiaa parantaen turvallisuutta, tehokkuutta, luotettavuutta sekä vähentäen myös päästöjä. Olemme sitoutuneet luomaan älykkään merenkulun ekosysteemin, jossa jokainen alus saa yhteyden digitaalisiin palveluihin, jotka tekevät matkasta turvallisemman ja ympäristöä paremmin huomioivan. Pilvipalveluihimme kytkettyjen alusten määrä onkin kasvanut isoin harppauksin tämän ja viime vuoden aikana. Alusten kytkentä ja tehokkaampi reitin suunnittelu mahdollistaa merkittäviä kustannussäästöjä muun muassa polttoaineen kulutuksen osalta. Digitaalinen energiahallinta-alusta GEMS puolestaan on digitaalinen energiahallinta- ja optimointijärjestelmä, joka auttaa asiakkaita hallitsemaan uusiutuvien energialähteiden tuomaa kompleksisuutta. Se ohjaa energian varastointia sekä uusiutuvan ja lämpövoiman tuotantoa hyödyntämällä koneoppimista sekä historiallista ja reaaliaikaista data-analyytiikkaa. GEMS on selkeä kilpailuetu energiavarastointiliiketoiminnan osalta, koska kilpailijoillamme Teslalla ja Fluencella ei ole vastaavaa ratkaisua. Tutkimuksen ja tuotekehityksen toimintamme keskittyvät tehokkuuden parantamiseen, polttoainejoustavuuteen ja ympäristövaikutusten pienentämiseen samalla, kun uusien digitaalisten ratkaisujen kehittämistä kiihdytetään. Suomessa Wärtsilä kuuluu 3 eniten tuotekehitykseen sijoittavan yhtiön joukkoon. Aiomme jatkaa tätä työtä tänä vuonna Vaasaan valmistuvassa Smart Technology Hubissa, joka on uusi innovaatioiden, yhteistyön ja tuotannon osaamiskeskus. Viimeaikaisena tutkimuksen ja kehityksen edistysaskelina voidaan mainita moottorien kehittäminen erityisesti polttoainejoustavuuden näkökulmasta, energian varastointi- ja optimointiteknologiat, Power-to-X-teknologia ja alusten hallintaratkaisuiden kehittäminen. Uusien polttoaineiden osalta Wärtsilä arvioi puhdasta vetyä käyttävän moottori- ja voimalaitoskonseptiinsa valmistuvan energiamarkkinoille vuoteen 2025 mennessä. Merenkulun markkinoille yhtiö odottaa saavansa ammoniakkiseoksella toimivan moottorin jo tänä vuonna. Puhtaalla ammoniakkipolttoaineella toimivan moottorikonseptin arvioimme olevan valmis vuonna 2023.
Viime vuosina nähdyistä haasteista huolimatta pidämme kiinni pitkän aikavälin tavoitteistamme. Pyrimme kasvamaan nopeammin kuin globaali bruttokansantuote vahvistamalla markkina-asemaamme ja kasvattamalla laitteiden elinkaaritoimintaa. Kannattavuustavoitteemme on 10–14% liikevoittomarginaali riippuen vallitsevasta markkinasyklistä, ja sen saavuttamisessa on keskeistä paitsi koronapandemian väistyminen, myös oman toimintamme jatkuva parantaminen. Nettovelkaantumisaste on tälläkin hetkellä tavoitteiden mukaisella hyvällä tasolla ja tukee mahdollisuuksiamme toteuttaa yritysostoja. Vaikeista ajoista huolimatta olemme myös palkinneet osakkeenomistajia jakamalla reilusti yli puolet osakekohtaisesta tuloksesta osinkoina. Strategiamme ydin on kestävässä kehityksessä, ja tämä onkin pantu merkille myös monissa kestävän kehityksen indeksejä ylläpitävissä organisaatioissa, ja olemmekin jo pitkään olleet osa tällaisia indeksejä. Seuraavaksi käyn läpi lyhyesti toisen vuosineljänneksen tuloksia. On hyvä todeta selkeästi, että koronavirus haittasi toisella neljänneksellä ja haittaa yhä liiketoimintaamme. Myönteistäkin kehitystä nähtiin, tilauskertymä kasvoi 14%. Erityisen iloinen olen hyvästä kehityksessä palveluissa, joissa tilauskertymä kasvoi 24% ja liikevaihto 16%. Kannattavuus parani alhaisemmasta liikevaihdosta huolimatta ja liiketoiminnan rahavirta oli vahva. Koronaviruspandemia aiheuttaa kuitenkin edelleen huomattavaa haittaa liiketoiminnallemme. Liiketoiminta on vakautumassa, mutta virus luo yhä epävarmuutta toimintaympäristössä. Kuten jo aikaisemmin totesin, risteilijöiden liiketoiminnan laaja käynnistäminen on iso mahdollisuus Wärtsilän huoltoliiketoiminnalle. Hyvää kehitystä avainluvuissa. Tilauskertymä kasvoi kokonaisuutena 14%. Palveluiden tilauskertymässä kasvua oli jopa 24%. Liikevaihto laski 7%, mutta palveluiden liikevaihto kasvoi 16%. Vertailukelpoinen liiketulos kasvoi noin kolmanneksen ja oli 6,3% liikevaihdosta. Ensimmäisen vuosipuoliskon vertailukelpoinen liiketulos kasvoi vain prosentin, mutta se sisältää 20 miljoonaa euroa nettovarauksia, jotka tehtiin ensimmäisellä neljänneksellä muutaman haasteellisen projektin takia riskiportfolion tasapainottamiseksi. Liikevaihto oli 1,1 miljardia euroa, eli 7% alhaisempi kuin viime vuonna, johtuen pääasiassa alhaisemmista laitetoimituksista. Palveluiden liikevaihto kasvoi 16% heikon vertailukauden jälkeen. Vertailukelpoinen liiketulos oli 71 miljoonaa euroa ja kasvoi alhaisemmasta liikevaihdosta huolimatta 30%. Syy tähän oli suotuisampi liikevaihdon jakauma laitteiden ja palveluiden kesken. Kuten edellä todettiin, tilauskertymä kasvoi 14%. Tärkeää kuitenkin oli, että kasvu oli kaikissa liiketoiminnoissa. Laitteiden tilauskertymä kasvoi 4% ja palveluiden tilauskertymä huomattavat 24%. Tämä kuvastaa yleistä taloudellisen toiminnan tasan parantamista ja kasvua nähtiinkin useissa asiakassegmenteissä. Tilauskanta laski hieman, mikä johtuu viihdejärjestelmän liiketoiminnasta luopumisesta. Tilauslaskutussuhde puolestaan parani, ja kuten kaaviosta nähdään, 12 kuukauden rullaava lukema on jälleen yli yhden. Edellisen kerran näin oli vuoden 2019 lopussa, joten olemme menossa oikeaan suuntaan. Lopuksi näkymistä sen verran, että ennakoimme kysyntäympäristön olevan kolmannella vuosineljänneksellä parempi kuin viime vuoden vastaavalla ajanjaksolla. Vallitsevat markkinaolosuhteet tekevät näkymästä kuitenkin yleisesti ottaen epävarman. Haluaisin vielä muistuttaa pääomamarkkinapäivästämme, joka järjestetään 18. marraskuuta. Kerromme siellä tarkemmin strategiastamme ja tulevaisuuden painopisteistä, joten toivottavasti pääsette seuraamaan päivän ohjelmaa. Aika moni puhuja tänään on puhunut näistä ilmastotavoitteista ja vähähiilisyydestä, ja haluankin korostaa, että sijoitus Wärtsilään on sijoitus yhä puhtaampaan tulevaisuuteen ja vähähiilisyyteen. Kiitos. Kiitos esityksestä, Wärtsilän Hanna-Maria Heikkinen, ja tervetuloa tänne sohvalle. Kiitos paljon. Jutellaan lisää näistä samoista teemoista. Kiitoksia. Tosiaan, tuossa tuli hyviä pointteja. Tästä pandemiatilanteesta, sitä on jouduttu sivuamaan kaikkien konepajojen kohdalla, ja mikä oli siellä niin kuin pisti silmään, niin se tilaukset palvelupuolella plus 24 kuitenkin tämmöisessä haastavassa tilanteessa, ja sanoit, että tilanne jatkuu haastavana tavalla tai toisella. Miten sä niin kuin
suomeksi kuvailisit tätä tilannetta? Ei olla normalisoitunut vielä, mutta toiveikas tilanne kuitenkin. Niin luonnehtisin tilannetta ehkä, että olemme varovaisen optimistisia. Okay. Mutta tosiasia on kyllä se, että ehkä nyt kun tässä on kuunnellut entisten kollegoiden esityksiä, niin varmaan jotkut muut konepajat on, tilanne on jo vakiintunut ihan eri tavalla kuin Wärtsilässä. Et meillä se näkyy erityisesti siinä, että ensinnäkin nämä risteilijät ei vielä liiku. Eli risteilijöiden kapasiteetista on käytössä vain 20-30%, ja tuossa totesinkin, että osa asiakkaista on nyt myöskin varovaisen optimistisia siihen, että ehkä loppua kohti saatettaisiin päästä jopa 70% käyttöasteeseen. Toki näkyvyys on heikko, ja näistä viruksista ei tiedä, miten ne leviää, ja se toki vaikuttaa kuluttajien käyttäytymiseen. Sitten toisaalta erityisesti tuolla energialiiketoiminnassa, niin kehittyvillä markkinoilla niin asiakkaiden ja erityisesti niin kuin valtioiden huomio on mennyt pitkälti tämän pandemian hoitamiseen, ja sitä kautta he eivät ole olleet valmiita tekemään isoja investointipäätöksiä. Et vähän niin kuin kaikilla, että kaista ei riitä ihan kaikkiin asioihin. No, ihan varmasti näin, ne on isoja investointeja. Kyllä, erittäin isoja investointeja. Se on toki niin kuin viivästyttänyt sitten myöskin niin kuin meidän tilauksia. Ja sitten toki se, että varsinkin viime vuonna, kun tilaukset laski voimakkaasti, niin toki meillä on ollut vähemmän toimituksia, mikä tarkoittaa sitten sitä, että meidän omilla tehtailla niin kuin kapasiteetin käyttöaste on niin kuin normaalia matalampaa, mikä on taas sitten vaikuttanut meidän kannattavuuteen. Joo. Eli valitettavasti niin kyllä Wärtsilän liiketoimintaa vielä tämä pandemia haittaa. Toki se on niin kuin mahdollisuus, että vielä ei olla siitä täysin toivottu, mutta ollaan varovaisen optimistisia. Hei, palataan noihin risteilijöihin vähän. Ne ainakin puhuttelee niin kuin tämmöistä tavallista lukijaa, tavallista sijoittajaa. Ja sijoittajan näkökulmasta oli pakko siis laittaa oikein ylös tänne, että kassa kilisee, jos risteilijät lähtee liikkeelle, iso mahdollisuus yhtiölle. Mistä te niin kuin niitä signaaleja sitten katsotte? Mistä sijoittaja voisi katsoa, että ahaa, tuolla nyt tuo risteilyhomma alkaa nyt näyttää niin kuin valoisemmalta, niin tämä on varmaan Wärtsilälle hyvä asia, ja muistan Wärtsilän osakkeet. No joo, se on hyvä indikaattori ja asia niin kuin seurata, että varmaan yksi, tietysti me keskustellaan asiakkaiden kanssa ja saadaan sitä kautta niin kuin informaatiota, ja niin kuin esimerkiksi tämä 60-70% niin perustuu pitkälti niihin keskusteluihin, mitä asiakkaiden kanssa on käyty. Mutta toki voisi seurata esimerkiksi, mitä meidän asiakkaat julkisesti kertoo näistä asioista, että mun mielestä siitä saa suhteellisen luotettavia indikaattoreita. Mitä ne yhtiöt on? Siis näitä Norwegian niin, cruise ships tai mitä ne on? Royal Caribbean Cruises esimerkiksi voisi olla yksi. Joo. Hyvä. Hei, onko meillä tässä vaiheessa yleisökysymyksiä tullut Wärtsilän osalta? Joo, meillä on parikin ja varmaan lisääkin ehkä mahtuu, jos haluatte vielä laittaa. Täällä HK-nimimerkki kysyy tämmöistä, että älykäs merenkulun ekosysteemi vaatii tietoa myös sieltä satamista. Niin miten Wärtsilä saa nämä tiedot? No, Wärtsilän tavallaan tämä Voyage-yksikköhän on keskeisessä roolissa kehittää näitä ohjelmistoja, ja se on yksi tapa saada sitä tietoa. Tosiasia on toki se, että, ja tuossa Karkotekin Mikko Puolakka myöskin asiasta niin kuin hyvin kertoo, että satamathan ei ollut kauhean nopeita tämän digitalisaation niin kuin edistämisessä. Mutta tavallaan nämä meidän ohjelmistoratkaisut on keskeisessä roolissa siinä, miten tietoa saadaan. Onko satamien hitaus tässä vähän niin kuin pullonkaulan, että niitä odotellaan, että ne... No kyllä, ehkä meidän ratkaisut on kuitenkin enemmän sinne, niin kuin tavallaan se laivojen päätöksenteko on sitten niin kuin pääroolissa. Mutta jos palataan tähän pandemia-asiaan, niin ehkä myöskin Voyage on yksikkö, mikä on voimakkaasti kärsinyt tästä pandemiasta, koska asiakkaat ei halua päästää meidän ihmisiä sinne laivoihin. Ja toisaalta jos joku ihminen esimerkiksi lähetetään Kiinaan, niin siellä on 2 viikon hotellikaranteeni, eli huoltomies on ensin 2 viikkoa hotellissa, se ei ole tehokasta kenenkään elämän kannalta, ja sitten hän ehkä pääsee sinne laivaan. Mutta asiakkaat on myöskin ollut hyvin niin kuin varovaisia. Mutta Voyage on avainasemassa tämän datan hyödyntämisen kannalta. Hyvä. Toinenkin kysymys vielä, jos kerkii tähän väliin. Okay. Niin tuleeko ja koska tulee merenkulun uusia päästödirektiivejä? Oletteko te varautunut semmoisiin? No, näitä direktiivejä on jo aika paljon, ja nyt IMO on asettanut selkeitä tavoitteita. EU:sta tulee myöskin tavoitteita, ja merenkulussa on hyvä huomioida, että joka maallahan on myöskin niin kuin omat tavoitteensa. Ja jos laiva lähtee Kiinasta ja tulee vaikka Lontooseen asti, niin siinä on aika monta merialuetta ja satamaa, mitä pitää niin kuin ottaa huomioon. Tavoitteita on paljon, ja suunta on selvä, eli päästöjä tulee vähentää. Okei. Oletteko te varautunut siihen, että pääsette niin kuin vähintäänkin sille tavoitteiden tasolle jo ennen kuin ne tulee tavallaan pakollisiksi? No, Wärtsilän
niin kuin merkitys ja meidän painopistealuehan on se, että me autetaan meidän asiakkaita pääsemään niihin päästötavoitteisiin. Ja itse asiassa me ollaan tänä vuonna tehty merkittäviä ilmoituksia ja saatu niin kuin todella hyviä testituloksia näistä uusista polttoaineista. Ja niiden käyttöönotto on toki keskeisessä roolissa. Sitten meillähän on myöskin ratkaisuja siihen, että tavallaan asiakkaat voi myöskin, vaikka he käyttäisikin tämmöisiä perinteisiä polttoaineita, niin sitten meidän rikkipesureillahan niitä voidaan pestä puhtaammiksi. Sitten toki niin kuin Voyagen ratkaisut auttaa myöskin siinä, että asiakkaat pystyy toimimaan niin kuin ihan tehokkaammin, esimerkiksi käyttämään polttoainetta ylipäänsä niin kuin vähemmän. Kuitenkin tällä hetkellä tosiasia on se, että esimerkiksi niin kuin LNG:llä toimivia laivoja, tai tämä LNG on ollut saatavilla jo yli 20 vuotta, mutta tällä hetkellä sitä käytetään moottoreissa noin 3% maailman fliitistä. Eli muutos on niin kuin hyvin hidasta, mutta sinällään näihin IMOn tavoitteisiin päästäisiin jo pelkästään tällä niin kuin LNG:n käytöllä. Mutta toimiala kehittyy hitaasti, mutta varmasti eteenpäin yhä puhtaampaa tulevaisuutta. Kiitos. Joo, kysymyksiä sataa sen verran, että saanko vielä yhden vielä tälle. Jari kysyy tämmöistä laivatilauksiin liittyen, että odottaako varustamot nyt näitä vihreitä ammoniakkia vetylaivoja ja sitten sen jälkeen tuo ketsuppipullo avautuu tilauksissa vai mistä tuo hiljaiselo johtuu? No toi on erinomainen kysymys nyt Jarilta, että tavallaan joku voi odottaakin, mutta tällä hetkellähän esimerkiksi viime vuonna toimitetuista moottoreista noin puolet oli jo tämmöisiä niin kuin monipolttoainemoottoreita, eli tavallaan se on asiakkaalle vähän niin kuin vakuutus, koska kukaan hän ei tällä hetkellä tiedä, että mikä on voittava polttoaine tulevaisuudessa. Ja sitten tällaiset moottorit erityisesti voidaan helposti konvertoida käyttämään sitten jotakin muuta polttoainetta. Eli tavallaan, koska meillä on näitä konversio-optioita ja tällä hetkelläkin ja jo historiassa on myyty paljon näitä monipolttoainemoottoreita, niin sitä kautta niin kuin minun mielestä asiakkaalla on pienempi insentiivi odottaa. Mutta toki on tosi asia, että niin kuin laivat on tällaisia niin kuin pitkäaikaisia assetteja, että niiden elinikä on 20-30 vuotta. Että joku voi toki niin kuin odottaakin sitten seuraavaa kehitystä. Joo, kiitos. Ole hyvä. Joo, no vähähiilisyys ja älykäs liikkuminen, merenkulku on varmasti näitä megatrendejä. Niin missä megatrendeissä Wärtsilä on niin kuin erityisesti kiinni, jos pitäisi niin kuin tiivistää? No kyllä tämä vähähiilisyys, ja jos niin kuin miettii, miten Wärtsilän strategian voisi tiivistää, niin se on vähähiilisyys. Meillä ei ole mitään erillistä vastuullisuusstrategiaa, koska meidän strategia on nimenomaan tämä vastuullisuus ja niiden päästöjen vähentäminen. Että tiivistäisin sen näin. Kyllä. No siihen liittyy siis olennaisena osana tämä energia ja energian käyttö. Ja tuolla esityksessä mainittiin Tesla. Monet meidän katsojat, me aina innostumme, kun mainitaan sana Tesla, niin vaikuttaa, että Wärtsilä on jopa kiinnostavampi sijoituskohde kuin Tesla tuon esityksen perusteella. Niin mitä te teette? Missä te kilpailette? Missä te olette parempia kuin Tesla? Joka on aina otsikoissa. Kyllä, toi oli hyvä avaus. Minunkin mielestä Wärtsilä on paljon mielenkiintoisempi kuin Tesla, ja Wärtsilä omassa salkossa, Teslaa ei ole. Eli Wärtsilä kilpailee näissä energiavarastointijärjestelmissä, eli tämmöisissä energiapattereissa Teslan kanssa. Ja Tesla on siinä markkinajohtaja, ja Bloomberg on listannut Wärtsilän nyt kolmanneksi suurimmaksi toimijaksi tämän osalta. Eli koska uusiutuvan energian rooli kasvaa koko ajan, ja erityisesti niin kuin aurinko- ja tuulivoiman rooli on voimakkaassa kasvussa, ja niin kuin täällä ymmärretään, aina ei tuule, aina ei paista, eli sitten tarvitaan tämmöisiä niin kuin tasapainottavia järjestelmiä. Ja nimenomaan nämä energiapatterit on sellaisia järjestelmiä, jotka pystyy niin kuin varastoimaan energiaa lähinnä niin kuin joiksikin tunneiksi. Ja sitten meillä on nämä voimalaitokset, jotka on sitten niin kuin pidempiaikaista niin kuin tasapainottavaa voimaa. Ja nimenomaan näissä pattereissa niin me kilpaillaan Teslan kanssa. Joo, ilmeisen menestyksekkäästi. Tässä ei ole hirveästi enää aikaa, mutta mainittiin yritysostot ja myös kyky maksaa osinkoa ja ilmeisesti myös panostetaan T&K-puoleen, eli kaikkeen teillä riittää niin kuin varat. No kyllä meidän kassavirta on ollut varsin vahva, tase on vakaa myöskin, gearing on tavoitetasolla, eli kyllä nämä kolme on niin kuin vahvasti meidän agendalla. Hyvä. Kiitos paljon haastattelusta. Ja meillä on seuraavaksi vuorossa, esitysvuorossa Valmetin sijoittajasuhdejohtaja Pekka Rouhiainen. Ja aiheena esimerkiksi kilpailuedut, megatrendit myös, mistä on puhuttu, ja uudet kasvualueet.